Mä vähän loukkaantunut teille yhdestä asiasta. Ai jaa. Mistä? Muistatteko te, kun torstaina mä sanoin, että mä käyn parturissa? No vittu, on lippis päässä. No mutta kyllähän tästä... Mitä? Nyt... Hei! Ette ole mitään sanonut. Sulla on lätsä päässä. Ette ole mitään sanonut. Mistä? No että et on vähän tasotettu. Ja sitten on ai täältä sanonut. Mitä sä oot mennyt tekemään? Ai saakeli. Ettekö mitään huomaa? Osku. Mä haaveilin kieltämättä siitä, että palattais pikkasen niinku yleisradioyhtiöllä 70-luvulla, mutta en niin paljon, en niinku tohon spede-aikaan. Niin ihan niin juisetukkaa. Okei, joo. Miten sä oot mennyt tekemään? Miks sä oot tuon? Haaks sä jotakin meidän hyväksyntää, vai mitä sä teet? No ei, kun mä... Onks toi niinku, toi on Oskun versio Britneystä niinku. Toi on niinku Oskun mental breakdown on tää. Kaksi vuotta meidän kanssa. Mä voin kuvitella, kun Osku on ollut taas kotona yksinään ja tullut taas tää sama kuin se on ollut sellainen. Vittu pois vaan. Se sit silleen niinku klassikko, mikä kuuluu aina kaikkiin niinku hermoromahduksiin, missä leikataan hiukset, niin nimenomaan silleen, että sä alkaa huutaa vaan peilin edessä. Ja sit, ei saakeli. Pakko ne on lopukki ottaa. Miks sä oot tehnyt noin? Mä ajattelin... No, jos et katso siis lähetystä, niin nyt kannattaa katsoa. Osku on siis leikannut tollaseen... Niin, mä en tiedä mikä toi on. Mikä tää on? Toi ei oo niinku mulletti. Tää on niinku tota... Eikä toi päälle vikään, koska sulla on hiuksia siinä. Buskat no fade. Sua ei oo blessattu, veli. Nyt sua ei oo blessattu. Osko tänne näin. Onks se kuvitella, että sä näin? Nyt sua ei oo kyllä, veli, blessattu. Okei, nuori mies, okei. Istu siihen. Yes. Okei, istu siihen. Oota, mistähän tää? Tästä meidän tota... Missä se on se pussukka? Tästä tulee meidän tota... Ville voi kuvaa tän. Semmonen paperipussi. Sen on joku vieni. Mä voin ottaa tän kameran. Ei se mitään. Otat tän äänen, niin me voidaan tehdä tästä niinku meidän... Tää on meidän versio noista tota... parturivideoista. Alille terkkuja, hän on muuten upea parturi. Ne on hienoa. Ja vaikuttaa isosydämiseltä ihmiseltä. Kyllä, Okei, no niin. No niin, terve nuori mies. Terve. Mikä meininki? Ihan hyvä. Mä jotain uutta pitäisi tukalle tehdä. Minkälaista sä haluut? No jotenkin, että jos sais silleen, niin kuin mä vähän haluisin lyhentää. Haluat vähän lyhentää. Joo. Sais mä vapaa kädet? No joo, no mun puolesta joo. Free hands. Okei. No mulla on mielessä semmonen tota, ehkä semmonen no fade buzzcut. Okei. Ootko sä nähnyt semmosia? Varmaan jotain semmosia tota, jossain TikTokista jossain tullut vastaan. Okei, no niin. No kuka kuvaa kattoa hetken aikaa? Joo, ei kun tällä näin. No okei. Jees, no niin, mutta sen, noin. No niin, nyt ollaan valmiita. Okei. Okay. Mitä mieltä oot? Onko sulla se peili? Tossa on peili, joo. Ole hyvä. Joo, tämähän on tota... Tää on tosi hyvä. Joo, sut on blessattu. Yes, kiitti bro. Joo, broski blessattiin. Yes, thanks bro. Nyt bro on seivattu. Yes. Tää on tämmönen, tää on oikeesti, lupaatko nyt pitää huolta sun hiuksista? Joo, totta kai. Okei, loistavaa. Bro, broski on blessattu. Yes, thanks bro. Ei mitään, on hyvä. Yes. Se on siis tosiaan, tää on siis tosiaan... Tai en mä itseasiassa laita hattua. Joo, älä laita, tää on siis tosiaan, tää on no fade buskat. Joo. Et ei ole lainkaan fadeä, on vaan buskut. Yeah. Okei. Okay. Yes. Ei mitään. No, mutta tää on kiva. No fade buskat mallet. Joo. Joo, thanks. Yes. Moi. Sä voi enää laittaa liikkeelle pää. Miks? Mikä homma? En minä tiedä. Siis mä tota... hermoromahdus vaan tuolla. Mä ajattelin, tässä on siis sellainen juttu, että... No kun sä olet hemuli. Niin. Mä kyllä otan nää loput pois, mutta te saatte tehdä sen. Mitä? Ai niin, mä oon pitänyt saa leikata niin, sun hiukset, sä oot kuvannut joskus. Hei, vähän cool. Sit mä ajattelin, että tota,
Hei. Siellä partu, hei, keskeytetään homma. Ai niin kuin sä oot luvannut, että me saadaan leikata. Joo, ja sit mä ajattelin, että jätetään tohon päälle sellainen, että te saatte sitten hoitaa. Aika hauska, hei. Loput. No mut hei, me hoidetaan. Huomenna. Huomenna hoidetaan. Huomenna hoidetaan. Joo. Huomenna vai torstaina? Ihan mulle sama. Voidaanko vähän rakentaa tota... Vai olisiko viikon päästä, että olisiko jatkuva? Ensi viikon torstaina. Suuri tukan leikkuu, spesiaali. Ja mutta se oli hauska tilanne siis tuolla, kun oltiin yhdessä neukkarissa, missä te ette ollut ja mietittiin jotain tällaisia perus, jotain somekuvioita, mitä tehdään ja näin. Ja sitten jotain puhuttiin, kun mä oon miettinyt pitkään. Mähän sanoin teille viime keväänä, että mä haluaisin ehkä siihen. Joo, mä tiedän, että sä kysyit silloin jossain kohtaa meiltä. Me epäiltiin silloinkin, että sulla on joku työuupumus. Joo. Tai joku. Joo. Sä aloit kyselee kaikkea. Joo, ja mua jää siiliksi. Sitten mä jossain sivulauseessa sanoin silleen, että joo, että mä oon kelannut, että voisin vetää siiliksi. Sitten yhtäkkiä kaikki siinä neukkarissa ympärillä. Mitä? Siis te vedät sä siiliksi? Ja sit niinku, että tästä täytyy tehdä kontenttia nyt. Tää on kyllä ikävää. Siis kaikki on vaan kaupallistettu tässä meidän, niinku, tässä meidän tuottajassa. Puoli Yleisradioa juos sinne neukkariin. Joo. Tänään siis miettii oikeesti sillä, että kaikki on käytetty hyväksi sillä. Äijät oli Heptagonin ainoat vyöruusut. Niinku vyöruusut välittömästi kontsua. Joo. Sit silleen niinku Osku on menossa leikkaa hiukset. Ja ei täältä tästä kontsua. Joo. Kaikki on vaan kontsu. Näin se on. Okei. Okay. No, pystytkö sä olemaan torstaihin asti toi? Kyllä mä pystyn. Voidaan ottaa torstaina. No niin, otetaan torstaina. Joo, eikö se ole hyvä? On hyvä. Se on tosi hyvä. Nyt me tehdään sitten joku uudenlainen. Kyllä. Fledatosta. Toki sä toivot tietysti niinku täyttä siiliä. Niin, kyllä. Mutta se on niinku... Mut annetaan mahdollisuus muillekin. Annetaan. Okay. Koska ja kuitenkin voi mitä tehdä. Niin, koska voi olla, että sä vaikka sit tykkäisit jostain. Niin. Ja Kepillä on heti tiistaista alkaen ollut joku idea. Mulla on ollut idis. Joten sä saat toimia. Uno Turhapuron on tässä ja lyö kapan päälle ja hoitaa parturoinnin. Hienoa. Siis mun tavoite on se, että me tehdään niinku ensin silleen... Mennään kohti sitä lopputulosta. Eli asteittain, mutta silleen, että niinku näytetään, että mikä olisi mahdollista. Joo, okei. Okay. Ja mikä ei. Selvä. Okei. Okay. Noniin, hei, mä otan sitten Oskarin kameran kouraan, niin, aletaan hommia. Mä en tiedä, pitääkö tähän olla jotain parturantin musiikkia tai jotain muuta ei vastaavaa. Ei meillä ole. Kuule, tämä kuuluu myöskin sarjaamme, että törsetään ennen kuin leikataan. No niin, selvä homma. Ei ole varaa enää. Selvä homma. Noihin ollenkaan tässä ohjelmassa. Pitää ottaa tuossa pois, pietät niitä vaikka käsissä. Käsissä tota, sitten. Mä oon mun varmaan täytyy olla. Mutta kyllä se miki voit laittaa siihen suun eteen, kun sä puhut. Niin, että tää rigi mulla varmaan voi. Joo, rigiä ei oteta pois. No joo, niin. Se on selvä homma. Joo. Istupa penkkiin. Yes. Penkkiin, poika. Alright. No niin. Kappahan me laitetaan ihan ekaksi. Tote ekat parturit, jotka ei kysy, että miksi sulla on toi juttu sun päällä. Eli ota se, ottaa se, no niin, mikki siitä, noin. Hyvä. No niin, Juuso, Suomen kuuluisin TikTok-parturi. Millä sä lähet? No ensinnäkin otetaan nämä silmälasit nyt helvettiin. Joo, saaks joku? Mitä? Niin, sulla on kädet siellä alla. Hei, etkä sä skroplaa munia siellä kapaalla. Lopetan nyt. Mitä hemmettiä? Pervo. Mun mielestä niin tämähän siis... Tästä voidaan lähteä ottaa niin sanotusti ekana vaan kuivia pois. Okei. Okay. Kuivia pois ja sitten mulla on sellainen niinku idis, että et mun mielestä kun katsoo tätä sun tukkaa, niin. Tarvitsä harjaa? Kyllä mä ehkä harjaakin tarvisin. Pystytkö joku kävä noukkiin tuosta siitä maskihuoneesta? Siellä pitäisi olla jossain kaapeissa harjoja. Kiitos. Joo, mutta ei tässä siis oikeastaan mitään muuta, mutta mun mielestä niinku, sulla on vaan niinku liikaa tavaraa tässä keskivaiheilla. Okei. Okay. Niin, sinne taakse pitäisi jättää sitten niinkö? No vähän joo, mutta katsotaan myös, että saadaan miettiä tuohon eteenkin jotain vähän. Joo. Onko siinä mikä millimäärä siinä? Siinä on, joo, se on ihan oikein. Onko 08 joo? Kumpi teistä on se... parturi ja kumpi ei? Hää. Joo, ja siinä on tollainen juttu päässä, niin se pitäisi olla ainakin ihan... Hän nyt eka vähän täältä kattelee, että... Sieltä veiks pikkusen. Sulla on täällä aika pystyssä tää päällä niinku. Joo. Tää tukka. Noin. Onko toi liian pitkä toi? Eihän toi ota yhtä. No ei, mutta se on just sillä varmaan pituudella. Okei. Okay. Joo. Ei tää kyllä kauheasti ei ota. Ei se sieltä. Joo, se on, kun se on, joo.
tähän vilkuttaa nyt jo tätä, tästähän loppuu akku ihan kohta. No, mutta ei se sitten. Sitten on vaan mentävä osku, ei auta. Okay. Ei auta, kato. Nyt tässä kävi... ei harjoja kerkeä joo. Nyt hakea sitten. Okei, okei, no niin. Kävi kato silleen ikävästi, että meiltä loppuu tästä akku tästä vehkeestä ihan kohta. Voi perse. Joo, niin tota, niin älä silleen hätäile, kato mä otan tuosta. Heille. Tuo on vaan harja, joo voi mennä harja. Sun harja. No ei se päivä voi ottaa sunkin harja, Kaisa, ei, jos sitä osku saa käyttää sitä. Lähteekö niitä siihen? Kyllä täältä lähtee jo. Okay. Tarvitsä tota? Joo, mä voin ottaa tuon kohta. Kiitos. Joo, tota, mut silleen mulla on niinku tässä visio kuitenkin, että mä en oo mikään ihan täys idiootti. Joo. Et mä oon kattonut silleen niinku nyky niinku hiustrendien mukaisesti, että okay. mikä olisi tällä hetkellä se juttu. Joo. Niin mä niinku sellaista sulle tässä ajattelin tarjota. Ja sähän sitten joko tykkäät siitä tai et tykkää. Niin. Toivottavasti mä en muuten leikkaa mihinkään sun korvaan tai... No toivotaan. Tai ei mihinkään. Ei sit varmaan suurta vahinkoa synny. No ei, mutta ei haluta kuitenkaan niinku, että veri roiskuu niin. tässä. Olisiko sulla muuten ollut, mehän pyydettiin elettä, jos sä olisit voinut niinku kuvaa näyttää, minkä sä olisit halunnut, niin olisiko sulla ollut joku mielessä? Ai niin, no mulla on tuo... Mehän nyt unohdettiin se. No me unohdettiin. No voimme sieltä tässä samalla. No kato, tää vilkuttaa tää akku. Ei nyt ei kerkeä kuvia katsella. Ja... Akku vilkuttaa kato sen verran, että tota, ei tässä ihan hirveästi ole edes mahdollisuuksia. Niin tota... Onko se varmasti se akku, ne... Kato, tämähän tää konekin huutaa ihan hoosiaan tässä. No niin. Tuotta... Tää... Noin. Tää on... Täältä päin sä näytät, tästäkö eestäpäin, niin sä näytät ihan kaljulta. Ah, okei. Okay. No, sopiiko se mulle? Se... No, jos sä haluat selkää Shoulders of Odin, niin sitten kyllä sopii. Okei. Okay. No, mä veikkaan, että mun... Mun nyt soitetaan varmaan Joensuusta, että tuuppa tänne takaisin. Kun... Ei pelaa pesäpalloa. Niin. Ihmisillä. No niin, joo, se on tota, tommonen tosta noin ja... Katsotaan nyt sitten, mikä tässä on tota... Pöyhästään pikkasen tuo takaa ja... Onko se niinku... Onko tää niinku valmis? Onko se ensimmäinen vaihe valmis? Pitäisikö sun ottaa se... Se siitä se musta juttu pois. Ei sitä varmaan tarvii tota. Mun mielestä se ei kyllä ota tarpeeksi. Vai onko siinä tommonen säätövipu? Sen vissiin piti olla 0.8, mikä siinä on. Joo, no niin Köpi laittaa sen takaisin. Se vissiin, ne sanoo tuolle. Et se pitäisi olla. Niin. Joo. Okei. No vähän, mikä toi on? Mitä jos sä painat noista? No, mutta sitten ottaa kyllä ihan... Mitä? Tämähän, aitoista ottaa ilman tätä tallaa. Sitä mustaa juttua. Se on kato, just sit se menee niinku ihan... Sittenhän mulla ei ole hiuksia. Mitä? Niin on jos... kyllä ikävä, jos ei sulla olisi sit hiuksia. No, mutta siis toihan nyt on ihan siis... Mä en oikein näe tätä tilannetta. Tota, joo, mä tiedän. Pystytäänkö me ottaa semmonen pieni palisparturi? Pystytään ottaa, joo. Olisiko semmonen tota... Olisiko semmonen tota... Tonne taakse semmonen piilokalju hyvä? No niin, no onhan se tietysti, joo. Et vähän katoako... Nosta, mä voin vähän avittaa. Tää on jännittää. Vähän tietenkin pystys täältä... Että mikä tota... Vitsikö meillä olisi pari jotain klipsiä tai... Ota! Ota, mä vähän kato, otan tää. Nosta siitä niitä. Älä nyt pilaa tätä. Tää on meidän yhteisprojekti. Okay. Tehdään tänne vähän tuommoista. Joo, on niin. Jotenkin tuntuu vähän eriltä toi noniin, kuin hyvä. Äsken. Okei. Okay. Tota... Noniin. Mythän sulla on tämmönen niinku skulletin alku tässä. Okei. Okay. Ja tota... Minkälainen on siis kullet? On niin sellainen niinku... Tää on niinku mulletti. Mut ei ihan. Okei. Okay. Ei ihan. Niinku... Et... Tää... Onks tota... Kyllä noit tota... mä sanoisin, että tästä voisi vähän ehkä niinku... Mä en tiedä onnistuuko se nyt sitten tolla, mutta mä ottaisin tästä pikkusen kyllä. Mä aikaisemmin, kun mä oon käynyt tälleen
ne ei noin... Mitä? Jotenkin tolleen noin paljon kyllä tota... toi kuulostaa nyt. No. Mä otan vielä pikkasen täältä sun... Osko, mikä tässä on fokus? Se on se tota... Kumpi näistä? Hetkinen. Mikä liikkuu siellä? Zoomi liikkuu nyt. Sit se on tää. Okei. Okay. Noin. Tuot noin pois. Tolleen. Ota nyt. Tonne. Mun mielestä on kyllä hyvä tää takafyökää, mutta mulla on vähän sellainen, että onko se ihan varma, että tätä pikkasen lyhyemmäksi saisin? Mä oon niin kuin... vähän kans samaa mieltä. Toi vähän ehkä näyttää tota... Joo, voi sitä varmaan... Mikä suunta tässä, että jos niinku, että 0,8 on niinku pienin? No sit se on pakko toi musta ottaa veksi. Sit. Mitä? Ei, kun köpillä on hyvä käsi. Tää vai? Niin, tää sillä talla. On vakaa käsi. Tää talla. Se kato voi vetää sen sitten. Niin, nui. Kokeillähän pikkasen. No ainakin siis mä sanoisin, että tosta niinku, mä ehkä niinku tyyppaisin tähän kohtaan tota. Ai siihen. Otetaan paljon tosta lähtee, jos mä otan ihan tolleen pikkasen tosta. Joo, tämähän vetää ihan... Vetääks ihan? Tämähän vetää ihan. En mä ottanut vielä mitään. Mä testun. Tämähän ottaa sitten ihan... Näytäpä. Se ottaa sitten jo... Joo. Mut jos mä tosta päältä... Ohettaaks, jos mä tästä päältä... Tähän kasvaa nopeasti sit, jos se nyt ei jostain syystä sopiskaan, niin... Ai niin kuin, et kuinka paljon siitä sitten tota lähtis sitten? No siis kyllä se milliksi menee. Jos tässä nyt on siis semmoinen tilanne, että sä et ole tyytyväinen tähän, niin ei sun tarvi mitään maksaa, että tää on sit niin, menee ihan meidän piikkiin. Niin, tää menee? Tää menee ihan meidän piikkiin sitten okei, kyllä. Okei, joo. No kyllä mä ehkä... Onko se sitten toi on talvella aika kuuma tossa, niin jo, tossa niin, mitassa, että riippuu niin, vähän miten säkin oot kova poika hikoilee, niin... Helposti käy sit silleen. Onko se siis se on sitten niinku... Tästä on niinku tonne tai sitten saa... Mä en tiedä, onko täällä enää mitään merkitystä nyt sit tässä kohtaa. Jaa. Mut nythän se olisi niinku 1,1, niin eikö se on niinku milli? Se on milli. Se on millisiili. Joo, se lähti nyt pois siitä. Joo, se on tätä 12 niinku tonne suuntaan ja... Kokeillaanko ihan vaan? No kyllä mä lähtisin testaamaan. Tähän asti on menty, niin mitä tässä nyt enää jarruttelemaan sitten? Kannata tässä sitten pysyä. Joo, laita siitä tota. Mut jos se nyt, meneekö se nyt sitten ihan siitä? Mitä? Mitä? Kyllä se sitten no, tää menee. Näytäpä, okay, menee. Tuossa on ero. Toi on se kohta, mistä on leikattu ja toi olisi niinku se. Kyllä se on aika vaikuttaa mä nyt siltä. Mä ehkä, sähän pidetä paljon lakki. No pidän. Niin mä ehkä koittasin silleen, että miltä se nyt näyttää sitten vaikka niinku tohon asti. Ai niin kuin, että siihen jätettäisiin sit niin, sellainen... Että niin, jos se on hyvä idea. Niin, että se on hyvä, että tehdään sulle vaan puoleen niin, väliin tällä lyhkäsellä. Niin. Sit sä voit pitää lakkia siihen jep, päälle. Sitten kyllä. Kasvaa tietysti omaa tahtia niin, takaisin. Niin, mä ehkä joo, lähtisin joo, semmosella. Kuinka nopeasti hiukset kasvaa? Kyllä, siis sentti kuukaudessa. Joo, ihan helposti. No mä lähtisin ihan silleen tosta reilusti vaan tosta, niin kuin, tuossahan menee aika hyvä tommonen raja. Okei. Okay. No ei, te ootte niitä ammattilaisia, niin tota... Joo. Ei kai siinä sitten. Tai sitten semmoset, tiedätkö semmoset bussipysäkit siihen. Mikä on bussipysäkki? Mitä? Mikälainen on bussipysäkki? No se on semmoinen bussipysäkki. Bussi voi parkkeerata. Tuntuupa hassulta. Joo, ei toi. Se voi olla, kun sulla ei enää hiuksia tässä edessä. Onks, oho, tää on kyllä tota... Se on ohut. Se on aika tota... Mut se on muuten ihan kivan näköinen. Se on ihan kivan näköinen kyllä, joo. Joo, ei sitä kokonaan ehkä tarvi, mutta ihan tohon asti, niin... Jos ottaa vaan niinku tosta ihan pikkasen tosta siistiin, noin. Ja mä teen ihan tän linjan mukaisesti tästä vaan, niin tota... Tästähän tulee, tästä tulee hyvä, hei. Okei. Okay. Ja sit tää on niinku helppo kuitenkin tota... Toi on muuten. Hei, tää tota on. Tota ei oo ihan, joo ei toi ole, on ei kyllä. Ei oo jokaisella, hei ei tää. Ei tuu vastaan oikein. Et jos toi mikä hei, toi school-juttu, niin se tulee vastaan joka toisella nykyään, niin tää ei tuu. Ei, okay. Meillä ei kyllä mitään harjaa nyt. Eiks toi, voiks jollain tota vähän? Käännäpä vähän vasemmalle tää oikein. Käännäpä vähän vasen toi oikein päätä. Näin. Toi on hyvä. Joo. Toi on kyllä. Joo. Mä yritän vähän tästä. Mitä sä oot mieltä? Pitäisikö tää nyt sit kuitenkin, mulla jotenkin tulee sen olla, että toi jää jotenkin silleen. Pitäisikö toi vaan sit kokonaan niinku... Ai niinku ihan... Että haittaisiko sit, jos täältä niinku sivuiltakin ottaa vähän sit lyhkäisemmäksi vaan. Niin. Ja tosta päältä jotenkin.
Ei kai. Ei kai. Ja, niin, niin, kuinka... ja sit, jos mä jätän sulle tätä tukkaa tän taan, niin sit sulla on niinku saat molemmat. Joo. Kyllä. Best of both worlds. Olisiko siinä? Niin, että tänne jää. Niin, vähän jotain niin. Sitten. Best of no joo, ei kai world. Siinä. Niin. Testaillaan vaan. Jos se nyt meni jo sit edestä. Joo, tää niin, meni tästä edestä. Joo. Niin tota. Joo. Ihan joo. Miten, maistuisiko sulle kahvi? No voi mä ottaa joo. No niin, kiva, joo. Siinä niin. Meillä on tossa. Mut siis. Tuodaan koneesta tuolla. Toi on muuten aika jepa. Tää on kyllä tosi jepa. Tää on tosi jepa, hei. Toi on tosi. Okei. Okay. Hei. Mä... Sopi, niinku et mulle sopii. Sulle sopii niin kuin... tosi mistähän hyvin. Mistä sun parta alkaa tossa? Sitä en mä itekään ties. En mäkään oikein. Mut tästä tulee hieno, hei. Okei. Okay. Mitä sä höpötit? En mä tiedä. Miks me sanottiin, ettei sulle sovi tämmönen kalli? Niin siis kun mähän en näe mitään tästä, niin mä luotan ihan täysin. Joo, tästä tulee tosiaan. Täysin ammattilaisiin. Tosta noin. Tolleen. Sitten tosta noin. No viimeiset silaukset. Onks teil... Toi on vaikee vaan, siis mä en osaa sanoa, että mistä kohtaa ihan tarkalleen toi sun niinku parta pultsari lähtee, mut... Joo. Mut tota tästä tulee jo hyvä. Oi herra jestas, joo. No. Se on tota... Noin. Se on tota, joo. Joo. Sitten tosta vähän vielä, mä otan tosta. Oliko sulla ideana, että toinen puoli jää tälleen näin, että silleen vähän niinku kaksinaamat tyyppinen Harvey Dent meininki? Ei, kyllä mä ajattelin, että mä okay, otetaan. Okei, toi on ihan molemmat. Ihan kaikki. Tää on kyllä, tää on, tiedätkö mitä? No. Tämä on vähän semmoinen, että tämmöisen kun koittaa kerran, niin tämän jälkeen ei ole enää paluut. Ei ole. Mä veikkaan, niin, että sä ihastut tähän ihan, okay, ihan tosi paljon. Mutta jos mä, niinku, mä vielä viimeistelen tämän. Vielä loppuun se, niin. Mä joo, viimeistelen tämän nyt tästä. Saahan tota. Niin sitten. Tästä tulee oikein. No, homma. Ihan kuin Matti Riitakorpi olisi kävellyt tuolta oven toiselta puolelta just ja kattonut tänne. Joo, ei tänne ja varmaan kannata kauheasti kattella ne. Kenenkään oikeastaan. Tää on aika jepa. Oh. Onpa jotenkin hassu. Tuntuu niin kuin... vähän kylmä? Silleen, että tuntuu, että ilma virtaa vuosiin. Niin kuin... Ensimmäistä kertaa. Ekaa kertaa? Joo. Okei. Okay. No se on kyllä hyvä. Koska kyllähän tässä ilma virtaa, niin tässä, sitähän tässä tulee kyllä. Tää on muuten aika tota raskasta jobia tää kuvaaminen. Niin. Niin jo. Noin. Tota... Mä en tiedä näkeekö näistä, mutta mun siskohan on parturi, niin varmaan menee huomaa. Vähän kyllä tälleen. Huomaa. Menee varmaan tälleen vähän suvussa tää, että mä osaan tälleen tehdä näitä. Joo. Sulla on ihan hyvä mallinen kallo. Tää on itse asiassa tosi, tää on niinku yksi parhaimpia joo kaljukalloja, mitä mä oon nähnyt. Kalju? Onko se? Ei, on siellä sänki. Ei, on siellä, siis sänki. On siellä no, vielä. Okay, joo, on siellä sänki on, siis. On. Onko se nyt niinkö? No mutta vähän, mä mietin, että... Pitääks tuota yrittää tonne vähän tota... Mä ihan pikkasen otan tuolta. Tää no, tota... Tarvitsä apua? Eikö mä saan tästä. Noin. Joo, siis niska villat aina veksi sitten lopuksi. Joo, on pieni... Pieni tota päälävärssön tonne noin. Nyt noin on... Toi on... Mä... Mä sanon, musta toi on täykky. Mä sanon, okay, että toi on siis, toi on toi tosi on hyvä. Toi on täydellinen. Toi on siis tosi hyvä. Kiitos. Kiitos. Siis, lyö nyt sieltä joku isotkin aplodit. Tää on siis tosi. Joo. Tää on tosi jee. Löytyisikö joku peili myös? Peili. Vai tarvitsi nyt välttämättä sellaista? En mä tiedä. En mä tiedä tarvitsä peiliä, mutta siis kyllä nyt tohon pystyt luottaa ihan hyvin. Joo. Pistetään vaan siivouspartio tässä käyntiin ja... Joo. Ja niinku... Mutta hei, kiitos. Kiva, että teitte tämän loppusilauksen. Eikö se ole siisti? On varmaan. Siis mitä sanoo raati? Joo, ja suoraa viivaa on. Niin on. Siis millin tarkkaa. Joo. Millin tarkkaa puuhaa on tehty. On. Noniin. Ei mitään. Hyvä Oskar. Otetaan kappa pois. Pitäisikö me laittaa yksi biisi vaikka tässä soimaan, niin joo, siivotaan sillä väliin. Joo, laitetaan nyt. Olisiko siinä? Laitetaan nyt sitten yksi kappale. Vilkuta kameran.
Hei hei. Ja sitten käänny vielä silleen sivuuttaa. Mä katson nopeasti vaan heitä. Kyllä te voitte ihan siivota. Mä luon vähän kommentteja. No otapa sieltä. Mitä tää tulee. Pyöräätään tää tota. Jos joku tulee vähän jeesimään. No kappahan me otetaan pois. Noin. Noni. Jep, kappahan me tuohon. Hiuksia on tuolla. Tuo muuten tuo jäteessäkin tuossa maassa, niin sillä ei tehnyt yhtään mitään. Ei, sehän kaikki on tuolla laittaa, mutta imuri hoitakoot sitten. Noni. Sen mitä hoitaa. Ei, tää on tosi kiva. Joo, mutta tänne tuli just niinku. Tää on tosi kiva. Tänne tuli aika törkkeletti, hei. Törke. On hieno. Joku laittaa, että en osaa päättää, että onko tää vibe enemmän tämmönen 2000-luvun ATK-opettaja, joka ruudullisessa slipoverissa. Vai istun elinkautista, koska tapoin anoppini. Niin, okei, okay, joo. Mutta mä näen, että toi menee kehun puolelle. Menee helposti, kehun puolelle. Se on tietysti positiivista. On. Ja mun mielestä niinku, toi on siis ihan muotitrendien mukaan tehty, koska tällaista skullettiahan on niinku näkynyt siis tuolla, okay, tuolla tota internetissä. Niin tää on mun mielestä ihan niinku tosi jees. Hyi olkoon, täällä on hiuksia. Toi on kyllä hyvä. On kyllä. He, otat sä lasis? Oh, joo. Pistä ne vielä päähän, mä veikkaan, että se kruunaa kokonaisuuden. Oi. Okei, okay, muuta voi, kun peukkua näyttää. Kato nyt, siis toi on niin hyvä. Toi on tosi jees. No going back. Ei mitään oikeasti paluuta. Tuossa saa niinku best of the both worlds. Yeah. Et sulla on tavallaan, saat sen siilikokemuksen, mut sit samaan aikaan niin kuitenkin, jos tulee olo, että tykkää vähän pidemmästä, niin hei, padapim padapum, takana on pidempää. Löytyy. Okay. Toi on vähän niinku perheauto, mihin laittaa spoileri. Saa sportin ja turvallisuuden samassa paketissa. Se on ihan älyttömän hyvä juttu. Noniin. Mutta joku tänä laittaa, toistan itseäni, mutta Oskari on ihan legenda. Nyt on päheletti. Okay. Kiitos. Jengi tykkää. Ja siitähän mä tästä. On upea osku. Toi, kyllä. Onks toi niinku se onks toi nyt? Tää on aika alkuvaiheesta. Joo, no onks tästä loppu? Enemmän loppuvaiheesta kuvaa. Osku on blessattu, niinku joku laittaa. Mä oon samaa mieltä. Onks tästä? Osku bless. Joo. No niin. Brody seivotti. Tää on Sons of Läskisoosi Cut. Yes. Okei. Okay. Vai väskisoosi? Aivan, väskisoosi, totta. Totta. Joku sanoi, että osku fleda näyttää samalta kuin mun faijan fleda. Toki vajalla vaan hiusroja vetäytynyt 20 vuotta. Hei, mutta me vedättiin sen kerralla. Ei tarvinnut odottaa 20 vuotta. Kyllä. Sä joku laittaa, että olisiko huokuu tuota testosteronia. Nytkö alkaa mun tällainen niin kuin bad boy era? Joo, no toivottavasti sitä on odotettu. Tänne tuli myös hyvä, että onko tää nyt reverse Ronaldo no fade? On! Tää on! Ois pitänyt kyllä, jos et sä olis ite ehtinyt leikkaamaan sitä pääliosaa silloin pois, niin olis pitänyt jättää sulla nimenomaan sellainen iso etufleda pelkästään. No mutta tää on kyllä nyt, tää on reverse. Tää on enemmän, kyllä. Se Ronaldo no fade. Kyllä. Joo. Joku sanoo, että osku tuolla tukalla suoraan Die Antwoordiin. Kyllä, siinäkin on mahdollisuus. Sillain siunattu tila, että tätä pystyy seuraamaan myös katsomalla. No niin, mahtavaa. Nyt herra jästäisi tukka pois, sehän kasvaa viikossa tuohon takoisin. No sen takia me laitettiin tää millinen sit lopulta, että se tuli vähän siistimpi ehkä kuitenkin. Mutta kiitos ihmiset viesteistä. Joo, kiitos. Ja Oskari Joutsen, sinä olet elävä legenda. Oi, kiitos. Tosi jees. Sinä olet elävä legenda. Kiva, että halusitte tehdä tän. Hei, niin kuin täällä joku sanoo, business in the front, party in the back. Yes! I love that! Siki ja Köpi Show. Yle Areenassa suorana tiistaista torstaihin 1-3 tai silloin kun sulle sopii.